Se on Roope tässä Artalta, morjes. Mulla on tässä käsissä todella kauniisti paketoitu haukifilee, ruodoton filee. Ja nyt katsotaan, miten tää tehdään ruodottomaksi tää hauki ja kuinka se vakumoidaan. Eli mulla on tässä työalalla nyt tämmönen hyvin tyypillinen, loistava ruokakoon hauki. Ja jälleen kerran, kuten kaikissa kaloissa, ne tyylejä erilaisia, mutta itse tämän kokoiselta hauelta en edes oikeastaan jaksa ottaa noita suolia erikseen ulos. Lähdetään liikkeelle siitä, tuetaan veitsi tonne vatsaevien alle ja leikataan nämä pois. Eli nämä menee tämmöisellä yhdellä ikään kuin toimella hyvin näppärästi tosta noin. Samalla kun me saadaan ne evät pois, me saadaan vatsa auki, jolla me voidaan tuo vatsaantelo leikata auki tonne eteenpäin, kuten myöskin tänne taaksepäin, tonne peräsuolen suuntaan, noin. Eli tosta noin lähdetään sitten liikkeelle, tuossa näkyy ton kiduskaaren reuna, niin uitetaan veitsi sinne alle, ja just tuota sappia välttääksemme, niin leikataan tää loppuriukalle tosta noin poikki. Sen jälkeen taas uitetaan veitsen kärki tuolta niskan taakse, että saadaan kaikki herkku kyytiin, ja lähdetään tulemaan tuolta ton filettä irrottamaan tästä selkärangasta. Eli pikkasen painaa aikaa, kun selkärankaa kohti, ja tämmöisellä keinuliikkeellä irrotetaan tuo file tuosta hauesta, noin. Se lähti siitä kivasti. Käännetään hauki ympäri, ja sama homma täältä näin. Eli mulla on aina tässä työlaudan reunassa tätä paperia, eli sitä mukaan kun käsitellään kalaa, niin pystyy pyyhkästä tuon filetin. Vaikka paitsi, että siellä putsataan tuo veitsi, niin siinä mahdollisesti varsinkin ne suomut, jotka jää tuohon veitseen kiinni, ne häiritsee sitä työskentelyä huomattavasti. Eli ne saattaa joskus välillä pistää veitsen pomppimaan, jos se suomu jää siinä tielle. Mut meillä on nyt tässä nämä hauen fileet, ja tämän jälkeen poistetaan tuo vatsaruoto. Eli tässä on hauessa hyvinkin pitkä, niin kuin koko kala on pitkänomainen, niin mä itse laitan koko ton vatsaruodon matkalta tuon veitsen kärjen ensiksi läpi, ja sen jälkeen lähtee tuosta viiltämään. Pikkasen ylöspäin nostaan tuota veitsen terää, jolloin tuossa näkyy niin kuin ruotorivin alla hyvin se, miten toi veitsi tulee läpi sitten, kun ruotorivi loppuu. Tämän jälkeen, jotta tämä lihan irrotus tuosta nahasta olisi mahdollisimman helppoa, niin nämä pienet vatsariakaleet kannattaa leikata tuosta pois, koska niissä ei ole mitään syötävää, mutta niiden osuessa sitten tuohon veitseen niin saattaa pompata tuo veitsi. Veitsi sitten pois tuosta nahasta tai jopa mennä nahan läpi. Tuolla on myös pikkasen jäänyt jotain ruodon pätkään, niin otetaan ne varmuudeksi pois, niin saadaan tämä nätisti tästä lähtemään. Eli sitten meillä on tästä file, voi vähän pyyhkäistä tätä pintaa kanssa, siihen jää pikkasen aina verta, niin sen kun pyyhkäisee tuosta pinnasta ja pyyhkäisee tuohon paperiin, niin saadaan kaikki tuo mahdollinen epäpuhtaus. Veden kanssa ei kannata lähteä lotraa, varsinkin hauki on limainen kalas, tuottaa se pinta vaan uutta ja uutta limaa, ja tämä on yhtä lotraamista kaikki. Täältä sitten uitetaan veitsi tuohon lihan ja nahkan väliin, ja sen jälkeen lähdetään taas keinuttamaan veistä semmoisen ihan asteen kulmassa kohti nahkaa. Tullaan ihan loppuun asti, ja siitä tulee nätisti sitten kaikki liha irti. Ja katsotaan just, että kun laitetaan tuohon työlaudalle, ettei se ole minkään suomojen kanssa siinä tekemisissä. Nahka voidaan laittaa sivuun, pikkasen vaikka pyyhkäistä työlautaa tuosta. Nyt alkaa sitten tämä hauen ruodottomaksi ottaminen. Eli hauessahan on tuo Y-ruoto tuossa, jossa tosiaan kaksi sakaraa yhdistyy tuolla ja tekee semmoisen Y-mallisen ruodon, jonka poistaminen tapahtuu niin, että tuossa näkyvä ruodon pääty on se ylempi sakara. Sen yläpuolelta, kun lähdetään painamaan veitsellä tuohon alaspäin, niin se tuntee, kun veitsen kärki pomppii. Eli ei saa painaa liian lujaa. Ihan painaa kevyesti sillä veitsellä, se pomppii sinne ruodon päällä. Sitten voi ihan sormella auttaa vähän tuosta auki ja lähdetään kääntämään tätä veistä sitten tuossa viilossa selkää kohti. Niin, että me saadaan tää uitettua tämä veitsen terä tuon ruotorivin yläpuolella. Mä ajatan nyt leikata suoraan paloiksi tämä file. Me voitaisiin yrittää pitää tämä niinku kokonaisena fileellä, mutta nyt me halutaan vakumoida tämä ihan tämmöisinä paloina, niin me otetaan myöskin tämä kala lihat irti paloina. Eli otetaan tämä ylempi, täysin ruodoton fileen pala tuosta pois. Noin. Ja sitten me otetaan tämä alempi pala. Eli tässä näkyy tämä yöruodon alareuna. Lähdetään uittamaan sen alapuolelle. Ja tästä sitten me nähdään, kun työnnetään tuota veistä tuonne ruotorivin alle. Siellä näkyy tuo veitsi kulkemassa. Ja sama homma viiletään tuonne loppuun asti. Saadaan tämä ruotorivi tästä näin. Täältä voi vielä kalastaa tuot välistä vähän tuota lihaa, mutta se on aika työlästä. Sitten tässä rupeaa olemaan jo lähes ruodotut haukea, mutta meillä on täällä takana ne hauelle ylimääräiset takaevät, joiden takia siellä on tukirankaa tässäkin. Tuossa kun pikkasen keinotetaan sormeen, niin näkyy noita ruodon päätyjä.
Eli ne on lähes pystysuoraan tässä aavistuksen kulmassa tuonne alaspäin, niin vähän kuin ahvenen ja kuhan V-leikkauksessa, niin me viiletään tuon ruotarivin yläpuolelta. Ja sama homma tästä alapuolelta. Ja näin me saadaan toi takaruotorivikin tuolta pois. Nämä on aika pieniä ruotoja, että ne ei välttämättä kaikkia häiritse, mutta jos haluaa tosiaan niin kuin lapsille esimerkiksi täysin ruodotonta kalaa, niin se on tärkeää, että otetaan sitten oikeasti täysin ruodottomaksi. Eli tuolta sama homma ylempää viilto ja tuosta sen ruotorivin toiselta puolta viilto ja ei muuta kuin pois. Ja just tuon vakuumoinnin helpottamiseksi me laitetaan tämä vielä pariin osaan tämä kala, niin saadaan näppärämmin file vakuumoitua. Nyt meillä on sitten tämä hauki ruodottomana tuossa paloina. Pistetään se nättiin pakettiin tuolla Patriotin uudella vakuumointikoneella, niin kala säilyy hyvänä pidempään. Eli lähdetään taas siitä liikkeelle. Otetaan tuosta rullasta semmoinen pussin palanen kuin ikinä tarvitaan. Mä veikkaan, että toi olisi aika loistava tälle määrälle haukkea. Sitten tässä on tämä näppärä integroitu leikkuri, jolla saadaan pussi leikattua. Laitetaan tuohon sulkijaan tämä laite kiinni ja ei muuta kuin tuosta manual seal. Eli siellä tosiaan nyt laite imasi sieltä enimmät paineet puristuksen sinne, jotta sitten kun tämä lämpö polttaa ikään kuin pussin tuplasaumalla kiinni, niin tulee varmasti hyvä sauma. Noin, sininen valo, valot sammuu. Siinä täydellinen kaksoissauma, ei petä millään. Sitten vaan ladotaan haukea. Nähän voisi tietysti pussittaa vaikka useampaakin osaan, mutta niin mä laitan nämä kaikki tänne. Mulla on tarkoitus tehdä näitä burgereita jossain vaiheessa tällä viikolla, niin mä ladon nämä kaikki nämä hauenpalat tähän yhteen pussiin. Pyrkii tietysti sillä tavalla jakamaan vähän tänne pussiin, että mitä tämmöinen lituskaisempi tämä on, niin sen paremmin se vakuumoituu ja sen paremmin se säilyy. Sen jälkeen vaan pussi taas tuohon laitteen reunalle. Katsotaan, että se on kunnossa. Hyvä. Sitten vaan tuosta kansi kiinni. Kevyesti painetaan. Sitten tuosta noin sinipunaisesta nappulasta konekäyntiin. Ja sieltä nyt taas tosiaan poistuu kaikki toi happi. Ja samalla kun poistetaan tuosta pussista happi, niin me estetään bakteerien lisääntymismahdollisuudet aika hyvin. Ja nyt se sitten on poistanut sieltä kaiken hapen. Se on sulkenut nyt ton pussin taas. Ei muuta kuin näppärä avausmekanismilla auki. Ja siinä näkyy taas täydellinen tuplasauma. Näin nättiin pakettiin saatiin hauki. Kotimainen huippukala pakattua ruodottomana valmiina käyttöön. Jos sulla jotain kysyttävää tai haluat kommentoida jotain, niin ei muuta kuin kommenttikenttää tulemaan.